Tervetuloa vielä kerran Sharp Studioon. Näin on taistelu tauonnut. Sharp Studio vieras Seppo Pappa Lindström. Nyt voitaisiin sanoa, että tämä 3 pistettä, mikä tänään TPS kaivoi, niin se tuli todellisena työvoittona. No kyllä, se tuli, mutta peli parantui koko ajan loppuun kohden. Vaitsi nyt nämä muutamat minuutit, että lopussa oli jäähyä ja peli oli rikki, mutta Tepsi pelasi tosi hyvin tämän hyökkäyspään pelin tässä viimeisessä erässä ja Norrena oli tosi hyvä maalis. Et se ratkaisi peli. No nyt niitä avaussyöttöjäkin, nyt niitä napsu kohdalleen. Avaussyötö rupeaa pikkuhiljaa tulemaan kohdalleen. Se on näköjään Tepsi joka pelissä vähän ollut. Et eka kerran on ollut huono ja siitä on pikkuhiljaa peli parantunut. Ja nyt lähti avaussyöttöjäkin muutamia ihan mallikkaan, ei ollut mitään. Ja niinhän se nähtiin myöskin Brian Wilson ensimmäinen maali tälle kaudelle ja myöskin toinen uusi mies Niklas Lysenius. Molemmat maalintekoon niin varmaan helpottaa heidän toimintaansa noin ketjussa, kun samassa pelaavat vielä. Totta kai helpottaa, se on selvä asia, kun niitä maaleja odotetaan ja sitten kun niitä alkaa tulemaan. Ja ne oli molemmat tosi hienoja maaleja ja niin kuin ammattimiesten työtä, ettei siinä ole mitään. Seuraavaksi tänne HK-areenalle saapuu ensi tiistaina vieraaksi Kärpät, joka otti kotivoiton Jokereista ja aika selvin numeroinkin vielä. Kärpät tuntuu olevan nyt aikamoisessa myötätuulessa. Mitenkäs tuo kärpälauma sitten saadaan kammettua kanveesi? No kyllä, mä sanon, että tällä samanlaisella pelillä kuin tänään, ei se sen sukkelampaa tarvitse. Miehet vaan pidetään tarkkaan maalilla ja pidetään ne niin, että on pakilla mailla alla, eikä vaan olla sen miehen takaa, koska Kärpät on semmoinen joukko, joka koko ajan siellä on yksi mies maalille roikkuu ja on maski siinä, että sitä täytyy tarkkaan katsoa. Näin, kiitoksia Seppo Lindström vierailusta ja kiitoksia teille. Sharp Studio palaa siis ensi tiistaina, kun TPS kohtaa Kärpät, joten silloin tavataan. Nyt oikein hyvää viikonlopun jatkoa.